perään tai kouvolle. Jaa, niin olikin. Kauhea pelotaan. Tää iso näkö. Oli. Mä otin noin iso. Pohja maahan. Tuossa noin. Autoyhtiö on siinä, että saa sinne lähellä sen kolman lähellä. Hello, miten hän lukee? Avaamme 8.4. 8.7.3. Koska se on ollut? Jaa. 2 viikkoa. Vähän hitaasti. Ei ollu. Eikä mukaan ollu. Hallina roikkuu. Saanko? Roikkuu. Mä en mä oo. Ei vettä niin justiin vai? Joo. Mä oon ollu.
Mä nukuin, mä nukuinkin välillä oikeesti. Nyt mä herätän vielä, kun se meni ainakin untakin siinä välillä. Oli tosi paha, jos se yksi ääni kuului. Niin. Taistaa, se on hirveä. Se särisi ihan kaikki. Mä kuulin, kun mä meitoin noin, niin mä kuulin joku pienen metallipalan, tai joku metallipalan putoista. Mä kuulin, että ääni se olisi joku muu vissi. Ja se on justiin, kun tulee aamu.